Tomi taas täysillä valo. Niin pitkään pelannut eikä tiedä puukun. Kolikoheitto on ammattilaisille. No niin joo. Tota. No. Oi vittu. Noniin. Meni Melkein flippaa tän kultaharkkoa, kun on niin isot rahat. Jäätiin vaan kaikki kattoo, kun joku kuoli siihen. No niin, teille ei kyllä tuu yhtään kultaharkkoa, jos tätä osioa ei voitet. No niin. Eli Taneli ostaa vaan liikaa. Joo. Juha vois pitää sitä pommista ja näyttää sitä. Joku eka tai toka tyyppi. Hei. Ehkä minusta eka, niin se tyyppi näkee aina autolla. Mitäs mieltä ootte? Tuuks mä selkää vai pläntittääks te mulle hyvä? Riippuu ihan tilanteesta. Okei, huutakaa sitten. No. Kyllä mä sanotaan enää. Heittäkää vaan. Juha menee sitä 200. Eiku Taneli, näytä pommia Taneli. Saatana. No nyt me mennään pois. Noniin, meitsi kuoli. Riip. Selkä. Vittu tota buu. Näki. Mennään vaan. Näkee vaan. Siis ei, mennään katsomaan. Mennään vaan Juha Topasen kautta. Siis pitäkää hetki siellä talossa, ne etenee jostain ihan varmasti, kun on 4-4, jos ei hetkeen mene. Joo. Mennään. Mun katalo Juha. Mulla on pommi. Heitä pommi noille. Ota koppi siitä. Heitä yli. Tuohon mun perässä mä menen tässä nää nurkat kyykyssä. Hakee B-talon. Joo. Pakko mennä. Heittäkää savut. Mä Talossa tästä ei partsin päälle kohta valo. oo. Pelataan räjähtää. Valo meni. Porto. Yksi saa hyppää sit tosta. Kiska joku. Pikatti. Pikettiin. Osuttu vähän. Tiketti kuoli. Mennään vaseen vaan, tulkaa vaseen. Vasen päälle, respawn Pistää päälle. normiplantti. Pitääkö Hei, kahdella hei, yhdessä? jäädä tähän näin, Valta pas. Mennään. Mennään. Mitä? Tosi kulmat oikealla. Sohva sähkö. Kierrä Miikka, kierrä. Kerke. Normiplantti. Tuu maittaa tähän. Vika pommi. Ei pura. Pommilla vika, ei pura. Alahat. Mä menen. Tää varmaan päällä. Se on totta. Mä menen vasta. Se on vaan massia. Vitu hyvä. Nätti oli Juha. Kävi taas kermasta meikäläiset, tuu vikan sieltä, se vetää mua siihen kun pääsee B-taloon vittu. Vitu hyvä. Nyt Mennään on si- yhdessä jo silleen simppelisti, ettei käy huonosti. Ne ostaa kaiken ihan varmaan. Se mennään midin 4, Taneli kattoo tässä selkää. Joo, mäkin katon talon alkuun vaan. Eikö me sovittu, että mennään B-splittinä sekois? Joo. Todella. Ota hetkeksi ottaa midin, mä tuun sit päätä. Sitten mä jään Se kyllä kattaa joku respastan yli, tuossa B. tapaa AK. Mä hyppään. Hyppää. Okei, mä savotan ikkunan nyt. Linkis. Ja linkki horror. Mä Mä sanon jätän. linkki. Ei. Okei, Ei. mennään vittuun täältä midistä, mennään B:lle. Mä Mutta siis otan hakee. pumpin tästä. No mennään vaan B:lle nyt 3. Nää ekot menee ihan lapa. Jep. Mulla Nää on kaikki täysin. kamat vielä, mulla on Niille mellit. pitäis olla molotove. Mennään vaan. Siis AK:n takaa. Mutka. Koulutus. Ei mutka. Ikkuna Koulutus oli Nikot. Palata Mutka to- oveita. Siellä on Toinen taka. Mutka vasen. pommilla tonne kans yksi. Mutka ampui mutta sen taakse. Ovelta tuli toinen. Molemmat siinä. Yksi on 2. Löydy. Oi vittu rip. Siis toi on toiminut kyllä yleensä, mut siis yleensä mun mielestä mä heitän tohon seleidikin savu. Mä en oo... Mennään aadassa. Tossa on leikkasavu. Ostaanko? Ostaa. Joo. Jos mun tulee talosta, jos mä melle tässä partsi alkuun. Ei mene se vaan tosta normaalisti. Heitä mulle pommi, vai mennä pläniin. Tuu mä talosta vai monta pläniin? Ihan sama. Mä voin tossa. Onks tää muuten valoi? Mä otan valsa saa Ei. Heittäkää korkeet sit kun mennään, niin meikä hyppää vaan saitille tuohon kaikki. Joo, mä oon valmis. Heitetäänkö? Heittäkää vaan. Heittäkää korkeet valoja, mä hyppään saitille. Heittäkää korkeet valoja. Menee nyt teka. Toka. Tuli roskis. Tiketti yksi. Roskiseen, mä sain sen. Pläntti vaan. Brody ja link. Hyvä. Viivoin Linkki. nyt. Tää on pommi plänttitty. Kiertäkää. Kiertää joku mieli. Taneli kierrä. Linkki On menossa. pani. Pysykää elossa vaan, Taneli on kiertänyt. Joo. Vittu mulla paskaa se. Ei ne pura ekalla. Joo. Onks Kolmella Timi kolmosessa. kyljes vai Timi nees? Voi hakea monta. Se on se niinku on- kyljäs.
Juokse tänne, juokse. Juokse vaan. Heitti sidelle saavu. Otti kiinni. Niin vittu, en edes purkanut siellä. Vitut. Hyvä oli siltä. Mä kelasin, että se porra siellä jää siihen ampuun. Mä yppäsin sen savun läpi kanssa. Me ei oltu saatu se linkki. Harmi. Ei se mitään. Ottakaa piislat ja liivit ja granut. No vielä toinen eko. Mä heitän letkertä, mä käyn granuttaa ikkuna. Sitten Voitti muuten taidolta eko. Jep. Siitä V-talon vaan, ettei jää sinne tekemään. Yksikään Arelven. Tulkaa pois vaan. Linkis. Pommi pois sulla. Joo. Ikkuna bossa. Hiipikää sit tänne, pitääkö hirvet vetellä. Hiivi. Pysähtykää siihen, joo. Hakee! Hän tappa. Jäi. Ana. Mutka sorma yksi. Mutka. Se on siitä korkealla. Bossi ainakin näkyy, kunnes mä käyn Pää tohon. mutka. Mikko jäi boss. Se on pommikin hyvä. Mutka hei. Pää. Kaksi mun Molemmat hei. Toinen heikko. Se on oikealla. Yksi hei. Vittu hyvä Taneli. Tohon käteen Taneli. Toff. Ei, Kato bosse. Mennään B-ryysi vittu. Mä heitän lennisavuja midikamat, menkää B:lle. Joo, B-ryysi. Törönen vittu, nää Hei, on sommu. muistakaa clearaa se site ennen kuin mennään mutkaan. Vitun hyvä oli boys. Niillä ei oo hirveet rahaa, ne osti bossina niitä ja 2 henkiä. Niillä on taas semmonen paskausta. Se on sun nade. Mä oon mällä. Mä etsin tästä pari vuonna. Varokaa sit selkä. Varkaa perän. Mä möllätän auton. Auto. Möllätin. Mä en oo Mutka korkealla. Jäi. Autolle voi olla. Mikko Tuli ikkunasta, tuli jo pommitaan. Ikkunasta tullu ulos. Kaksi ikkunasta. Ase. Ase. Se on just tähän päähän. Siellä 2 pommin takana. Yksi puoli, yksi ykkönen, vikalla Folkka on mun oven puolella just mun mielestä ollut. Minuutti 20 kerkeä vaikka kiertää jos haluu. Onks se kuka osa? En tii. Ainakaan. Se on hetki mölläs. Hyvä yri. Ostetaan. Tai boss. Toivotas mä kävetään uudestakin B-ryysillä. Mä voisin mennä haastaa keski-ikkuna täysin. Niin on boss. Voitte näitä muut mennä täkypään silti. Tondi ottaa sen duelin sitten. Asti A-akaan. Menkää täysin. Mulla ei mitään kamaa. No Mikko pommi. Joo. Joku kolmaset kun on valmiina, että onko savun molotovista tullut. Mulla ei mitään kamaa. Mä koitan ainakin raidaan vaan ihan täysin tekin. Keskitippu boss. Ei abortin vittu. Ei oo mitään järkeä mennä nyt. Mä lähden kattoo A-selkä. Joo. Tuli pitkä savu B-talo. Siis vois regroupaa mennä Nyt vaan vois Aalle yhdessä. Siellä on linkis boss. Mä haen bossin sieltä. Mä etän korkean valon meitä. Siis vois mennä vaan Aalle Entä? yhdessä. Vois mennä vaan Aalle yhdessä. Ne on voinut edetä, mennään 2 Talon tuli ja 2. valheen. Mennään 2 ja Joku 2. mä heitin jo videon ikkuun. Lukaako mun kataloa? On meillä Haluatko joku bossin, kun täällä osaa pelaa? Haluattu. Joo, vaihdetaan. Penattona lisäksi. Mulla on, Joo. No okei. Joo. mulla on yksi Onks savu. No mulki on savu. Mulki on kaikki. Heitä roskis savu ja mä heitän saitin keskelle savun, sit kun nää mestat on hallu. Varo heti oikein. Talosavu. Joo. Sit kun se talosavu lähtee, niin mut lähtee kädestä savu tohon sen pommin väliin. Heitä Mikko mulle pommi. Mä heitän siitä alas. partialle möllä. Joo. Mä heitän savun saitin väliin. Lähteekö se nyt? Portal bossi. Noniin. Lähti möllä. Mä savutan tän partille, että me päästään ulos. Valotin yhden protiin. Mä valotin. Aattu portaiden alta. Timi lähti. Timi jää. Ross. Sähkö yksi. Kato pasa. Brody. Aina veto. Hakekaa vaikka se. Vase. Asee. 2 on Tästä 2. kuolit. Mulla on 1 HP. Jääkö nyt sähkö? Koita kiertää tänne. Ei Ei pääse tarvi. kertaan. Vittu, sulla naatti. Timiä. 2 on 1. Mikal boss. Taneli piilos.
Timi se. Joo, tän. Toha Roskis kesken. se pää. Timi. Aika vaan. Vittu hyvää. Japan elikaa. Niillä on ihan vitun olla rahaa nyt. Aika auto. Niin on. Saksa se. Se on boss. Mä saan. Voitaisko voittaa nyt? Testataanko nyt Aalle normisavuilla? No oli just sanomassa, että menkää semmonen normierä vaan aalle, silleen suht Jep, nopeasti. otan leppäs, kun menit. kulkee. Mä heitän. Mä tuun täällä. Mä voin heittää sähkösauvasta. Mä heitän mollun tohon vitu hodolinen. Ja älkää forsekko sinne pommille sit, jos Ei, ei niin, se näy. nyt ei oo mikään kiire. Halo. Vasta, niillä on nyt taitaa olla eko. Heitetään. Heittäkää vaan. Partsille kävi hakee. Mä heitän partsit päälle. Sä oot yksin siellä, Miikka, niin hidasta. Sähkö. Toinen valmiin. Kaksi ainakin. Saitti yks. Partsi alla yksi yks. Rotkis jäi. Ne vaan Miikka. Partsi päällä. Partsi kuoli. Mä vallotan parseella. Portaan, siellä bokser. No niin, 1v2, pommia. Kämpitään vaan, kato selkää vaan. Selkä. Ei oo aset. Osto. On vasemmalla puolella. Sisällä vasemmalla puolella. klonaat. Teel. Löyssit kiinni. Ei niin. Sanokas vain. Totti bossi joku. Se on heikko saajia. Pakko purkaa, jos purkaa. Jep. Hyvä. Vaale. Hyvä oli, Vois ottaa selvitä. se. Miikka, saat sä... Mä venäisin. Saan. No ei pitäis sitä aato yhtään. Mä heitän yhden aako. Ei haita muuta. Nää ei osaa riittää. Tossa oleva mulla tavoite alkaakin kautteella tähän värähti. vaan. Otetaan defaultteera tonne Heitä paneli midiin. boss. Ja defaultteera midiin ja tehdään nyt sillä, että jos ne tästä mölleisiä perunaa, niin kaikki chillaa. Ei intalla niiden mölleen läpi. Jos siinä on linkissä OneWay-savu, niin olette silleen, että semmos Niillä ei kuulisi, että se... Jep, mut jos niillä on... Tomppa. Mä otan ylhäältä, ei mulla oo mitään valota ja mitään. Ota Niin, hei, Mä menen. jos ne sekoilee siinä Ikkunasta midistä ja siihen tulee epämääräisiä savuja, niin kaikki rauhoittuu. Varokaa, Saaks ettei hyppää savuikkunaa? peruun. Saaks savuikkunaa? Meni. Tule mölleperään, tuu pois Lähti Mikko. linkki hoo. Mutka hakee. Faala mun pakko edot. Ei vittu, varokaa nyt siitä hakuja. Joo. Mä katon, Mikko pysy Venä. siinä vaan. Mä katon sun kylkeä. Mä oon tosta Varmaan hiipiin liikki. päällä, Saavut mä oon talossa. kuntoisessa. Joo, nyt rauhassa vaan. Nyt Talossa on se savuja. tekee Venässä jotain. tulee tohon. Mulla on pakko Tulisi. lopettaa. Bossi Ihan linkis. ikkunasavu lähteekö? Osaaks uutta savuikkunaa? Joo. Kohora linkki. On. Ikkunassa on menen. Meni. Mä käyn kurkkaan B-talon. Se on Frodis. Mä tuun haastaa. Talossa. Menkää B-le splitti. Mä tuun B-talossa, tulkaa te keskeltä. Alam. Saavuttakaa uusia linkkejä, Ja clear. siihen kamppimaan meni Mikko siihen linkkiin. Muut menee On linkki. mutkasta B-le. Mennään ottaa kebo haltuun. Joo, mä lähden terapaa sen Joo, kanssa. lähti B-talo. Mennään. Frodis bossi. Siinä on. Jai. Tulkaa Hyvä. B-le. Frodi boss. B-talo on toinen. Mennään. B-talo Joo, on mä en toinen. täysin. Minimutka. Lähti rotata. Hei, Mikko Ainoa. tulee selkään. Hidastakaa vähän jos niinku... Mä savuttan Älkää sitä. alkaa kuolla. Savottakaa joku ikkuna. Ei oo. 2 Mikko, 2. Ovi heikko, Mä valotin ovelle, Mikko on valotin selässä, ovelle. Mikko on selässä. Hyvä. Varokaa Laita B-talo. normiplani. Mä en viitti Mikä on Voi olla oven savussa ehkä. Sitä ei oo kukaan kattonut, jos se on Mulla on piilossa. selkä. Ei oo Mikko ove. Joo. Se saa sitä varmaan bossia, jos nyt... Täällä on bossi maassa. Joo, mä tuun sun kamiin. Vitun nätti Mikko. Mikko Mä nätti oli etsin. pois. Tästä asat menee massoini paljon. Joo, mennään B-taloon eko. Vitu hyvä oli. Mä tuon ton bossin pois täältä. Jos tolleen midin saa vaan haltuun, niin ei ne maha tolle mitään. Just tolleen kun Mikko oli linkissä, niin ei pystynyt enää edes tietää mitenkään mihin on menossa. Jep. Ensi kerralla ne kyllä varmasti tulee ottaa sitä enemmän haltuun. Et jos pääsette midiin, niin katsois melkein Stonde ehkä varoa sitä linkkiä vähän. Mä veikkaan, että tulee ottaa duelia sieltä. Siis näiden bravuudella se Tajus, että ei maha tolleen mitään. Jep. Niillä on rahaa vittuukaan, se on yksi ase vaan. Se Melkein on sano- rooli jostain. Melkein sanoisin, että taas sinne aalle.
Mä otan, Joo. kyllä pitäis mä ottaa Mäkkyn. Ota vaan. No mä Minulla on rahaa. Näitä Joo. Mä otan roskissa. Mä tuun taas Tää on taloon. samat setit. Mä tuun talosta kanssa, bossin kanssa. Kattakaa arvon molotoveniksi partsiolla. Ja clearaa Porukka partsit Pitäkää täällä. Stondelle valo, että se voi haastaa ne portaat. Se voi bossi olla meillä siinä, Joo. jos niillä on. Mä oon valmis. Valata vaan. Mä jätän Ottakaa korkeaa. korkeaa. Sauva. 2. Hei, tasavut vaan. Heitä liiksen palama. Mä just teet. Mä jätän partsialta. Porta yksi. Liihis, tai jos, en tiedä. Porta. Sain. Roskis jäi. 2v3. Porkaatin partsia. Porka selkä. Kukaan ei oo kattonut sitä. Poltin. Ei Mä muutin partsialta. uuden roskiksella. Kimma tyhjä. Varkaa selkä. Tästä jungle plant. Ei oo antikin Hei, massa. mä kerron monttu. Siellä voi olla. No me Talo jäi. Hyvä. Monttu ase. Monttu selkä. Nousi. Mä oon partsiolla. Pysy Mikko piilos vaan siellä. Joo. Se on jungle plant, et nää sieltä. Joo. Pidä vähän ääntä Miikka, silleen että se ei ota Hakeeko katsoa taloa? Mikkoa tonne. Nais, ei. Hyvä. Mulla on bossi. Vittu hyvä. Vähän tuli taas päähäs tonne. Mä en nyt tiedä. Vittu uspi silusta vaan. Mä en tiedä, Nähdään missä Mä näen sinne midin taas. Mä ajattelin letkö suuntaan. Nyt niillä on sit fyrkkaa Ei nyt se tulee separoidesta ottaa perunaa. uudestaan midi haltuun ihan varmasti sitten kun sen on saanut. Varokaa sitä linkkiä, mutka. Jep. Nyt ne hakee sulla jostain talosta. Valotin midi, käänne. Ikkuna boss. Tuolla. Saksa voikkona. Tai venatkaa hetki, venataan nyt möllei. Älä vielä heitä. Jos sieltä tulee, niin venataan nyt. Heti talon Mä savu. veetän. Eiks mut vähän? Ei oo möllä, kun tuli nood. Mä hein. Näitä taas keitti on savu. Mä etin ikkuna savu. Varkaa mutka haku. Lähtee linkki HR. Mä sautan. Se voi olla sitten linkissä. Hei, menkääpä läpää Aalle tällä kertaa. Linkki vasen. Hei, mennään se vanha kunnon aspitti. Aalle split. Mulle se on. Joku lähtee takaisin tonne. Savotti mut. Mä lähden kattoo talosta. Mutka hakee. Mä koitan päästä Miikka kierrää Aalle respan. Joo. Ihan Linkki tippu. Pysykää siinä keskellä, hei. Stonde, tai no, peruuta säkin. Hei, Tomppa, ota Mutta se pommi. Mikko pysyy tuolla keskellä elossa, se tulee kylkeen linkissä. Ei kun okei, joo. Teillä on kamoja Ei vielä oo ihan talos. vitusti. Ei oo talos. Kuinka monella teistä on savu? Mä otan Ei roskis. Okei, mä heitän saitin väliä meidän planttiin siihen. Taneli, Jos onko siellä sulla on mölle? monta Joo, Meillä mun on sit mielestä. heti kun pystytte, ettei Mikko kuole tonne Joo, midiin. Taneli, sä Mä heität etan savu. Heitä partsialle möllöstä. Joo, Heitä joo. savu. Tonttu, Mä etan- onko sun valoa? Valota monttu. Dileillä vaan, Meni. koska älä me heti, niitä on vain 4. Partial. Tulee viikosta. Hei, mä poltin portaat. Vidiä. Valotin. Timi taka. Heitä tiimi palama. Hyvä. Rodi ehkä en oo Mä plantin tohon savu monttu plantti. Monttu plantti, näkee prodista monttu. Okei. Valotin Frodi. Mä menen partsialle kämppiin. Joo. Mä kämpin vaan ei mä nousen Joo. partsin päälle, mä näen vasen. Mä katon sähkön Mä päällä. katon mitä Linkin suunnalta sit pääsee, Mikko on siellä piilossa, kun se on nähty. Missä? Roskis, 2-1, mä hyvä plantti molemmille. Molemmille möllä. Onko se jungle plantti vai? Haasta saiko. Oh. Haasta saiko. Se on sait. Mä en kuule se purko. Okei, monttu. Okei. Tuli sitten Ei, saitin tuli pois monttu. Nyt vaan piilan taas. Linkies. Meni Frodi. Säästä. Vitu hyvä. No niin, mä oon ihan sulaa vahaa nyt, ei Hei enää pysty mikä tekemään mitään. aseen se sai? Ei ottanut bossia näköjään. Tai rifle. Ei. Mennään uudestaan Nyt vaan Aalle savuille. mun mielestä nyt ei just taas kannattais mennä B:lle. Tonde vois mennä tähtää, niillä ei ole paljon rahaa, niin se hyppii varmaan B:lle se yksi. Jos sais pikin sieltä. Joo, heittäkää joku letkäsavu, mä käyn heit. mölle linkkiä ja tuun saman tien B-taloon. Mä katsoin, että sä katsoin respo selkää. Taneli, pidä sieltä respo selkää taas, jos vaihdetaan vielä. Katon peru. Mä etin mölle linkkiä. Mikko pysy siinä tarpeeksi lähellä, että jos saa pikin, niin pääsee menee. Mäkin tuun sinne. Mutka se etenee. Edetkää vaan kävelen sinne. Hyppii siihen autolle jos. Ei nähnyt kyllä, ei nähnyt. Mä viritän korkeat valo. Hiipikää nyt vaan, mennään vaan B. Mellut vaan sinne ja menoksi. Mä etin, Mä polta autosta. mä etin korkean valo. Mennään. Noniin. Mä hyppään ikkuna. Saitin Pommi, pommi. Partsen päällä. Pommi Parsia takaa. jäi. Keskus Saitsi jäi. mutka. Mutka heikko. Soopa. Hei, sillataan, nehän Varo hakee. selkä. Ovi tuli jo hei, siinä on vittu paska. Ovi. Pommilla on 2. Tai 1 pommilla ja 1 muu. Pommilla. Auttika. Ovelle tulee yksi. Kohta jäi. Puoli. Kämpitä. Pidä selkä, Taneli, pidä selkä. Tuli Mikos tulla. Mikos tuli jo yksi. Jäi, Pika kämpitä. oli mutka silloin kauan sit. Pika oli mutka kauan sit. Voi tulla Mä näen selkä. mutka.
Joo, mä kattelin. Selkään. Hyvä oli. Nyt on hyvä boys. Nytten mä melkein sanoisin, että tonne hyvä lähteä, ottaa keskelle Lueli ja menkää muut suoraan aalle viristäytyy. Heitä Mikko. Joo. Jos tonne saa pikin, niin ottakaa semmonen 5-7 sekkaa ja sit kamoillaan. Joo, mä menen taloon. Vitu hyvä jätkä. Jos Tompa ei saa, niin mennään nopea. Näitä sähkösavuja molotovin lihiksi. Mennään nopea. Keski. Heitä vaan koota valmiit. Heitetään. Mä poltan partsia alle. Korkea valo meni. Valotan 2 partsia alle. Se tulee siihen sohvalle. Otin. Mennään mitä. Voi olla sohva. Timil. Mitä? Osut yksi. Timis on. Timi kuoli. Mä valotan Frodin korkea. Voltka Base. Mä lataan Ei vasta. tarvaa. Ei oo. Bases on vihu. Iketil. Aseet pois vaan. Alkaa ja pois. Hyvä. Hyvä oli. Tännis vie niille ei oo yhtään rahaa taas. Joo, toi oli Jatketaan paras midi. palvelus spawnin. Hei mäkään haastaa monttu, mulla on hyvä spawni. Joo. Joo. Hetä Hei, hytti se on. hei, mennään tasserasta, vanha kun on linkkisplitti. Mikko me aalepäin, heittäkää ase, mä tarvii asea, Tomppa. Mä tuun perunasta Juha yksin, sä menet pontin taakse, heitä pommi Laitan noille. letkisavu. Mennään se Frodista. Sä savutat ikkunan, Mikko, heitä meille se Ottakaa pommi Frodi. montulla. Linkki. Pommi montulla, ottakaa. Olen talo. Mikko, lähetä heti sitten. Mä sanon sen. Linkistä No se haaste. kestää vitun kauan. Mulla ei muuta vittua enää valoa. No venataan nää möllät, nyt ne pelaa sitä midiä. 2 mölleä peruna, venataan. Joo, massia pelasta. Mutka 1, venataan vaan. Vittu se on sellaisen bossi siinä mutkassa. Onks sun savu? Oo. Heitä savu ikkunaan. Näin niin. Onks sun Talossa. valolinkki? Ei. Mä valotan ite. Midi lähellä. Mutta Heiltä leiri. kamat. Pääs tappaa. Menkä. Heiltä kamat. Joo. Näitä joku muu. Ne haki keski, siellä oli 2. Valotan Frodi. Joo. Siellä on bombittu täällä. Sähkön päällä. Ääne pek. Seinällä ääne pekos. Ei mitään. Antaa aikaa rauhoiteta. Vikassa sitten vaan se sama, että ottaa midi haltuun ja sieltä. Sillä ne ei oo mahtanut. Oli kyllä ihan vitu hyvät silleen, Heitä mulle että Mikko bossien share. Joo. mä olisin kontin toiselta puolelta mennyt Menkää ne haastamaan, B se oli... koittaa. Siellä voi käydä tuuri, jos saa yhden. Onko he tiputtaa midi bossia ja venatkaa sen verran? Voi sen valolla haastaa se. Joo. Se on yleensä sen paskan päällä. Menkää ne Joo. lähelle sen, Mä että yhden laitan valon vaan ylittää. Joo, ne savuttarit on keittiö. Meni just midi liuska. Vastaa perunaa vissiin. Mennään vaan. Mä top. Auto. Auto. Mutka korkea. Saa ite. Pommille. Pommia mut. Ormepommi. Onko se? Sitten vika vielä. Joo, piko. Joo. Mä etin toppa boss. Vittu mikä musa. Ottakaa taas se midi ja sit vois koittaa tonne Aalle, ne on siellä ollut kauhean hyvin. Siis mennään se, muistaaksä oikein sen vanha kunnon linkkis, tai siis se Ylädille linkkisplitti, mikä meillä oli. Ei, älkää nyt tehkää mitään, mitä kaikki ei edes muista. Tehkää vaan sitä, mikä on Joo. toiminut. Joo, mä vaan Sama kysyn. midi haltuun ja sieltä. Jep. Onks valo? Joo. Valo meni. Käännös meni. Varokaa nyt mölle, jos ne tulee niin chillata. Noniin, älkää 2 menkö. möllää, hei 2 möllää. Mutkasta kummakin mun mielestä. Siellä on 2 sekään mutkas bossikko. Savutti B-talon pitkän taas. Savuta ikkuna. Onks kätteillä savu? Ei. Kato linkki Laita ylös. linkki HR. Linkis voi olla. Meni nyt. Mä en mitä. Tuli mutkasta valo mun naamaan. Linkki savu, kämpitä. Joo. Mutko. Mä menen kattoo taas Mä katon B-talon. Mä en linkki. vittu yhtään. Mä tahton mutko. Mutkasta on tullut 2 valoa mun naamaan. B-talon lähtee. Tarvii uuden ikkuna Joo, mä tuun heit. Mä heit. Heti Nyt vois uuden. lähteä peruuttaa Aalle, sit Ondelähen juoksee Ei Aalle. niillä oo savuja enää. Mikko, mä boostin sut ikkunaan. Menkää vielä takas, Mulla on sit on saava. Respan kautta Aalle Mä muut. menen taloon. Mikko vaikka Vittu. ikkunan kautta ja muut siitä linkistä, jotka on keskellä vielä. Tulkoot radeet toi linkki sitten. Mä venaan sen verran, että boostitte. Joo, mennään. Juhamen linkistä Miikan kanssa. Mä savutin ikkunaan uuden. Heittäkää alta kamaa sitten kun te ootte lähellä, jos teillä on Joo, mitään. ei oo. Dika. Ei oo. Pari valoa vaan talossa. Okei. Mutka se No vai. niin, heitetäänkö? No hei, Mennään, hei, mennään. tää tulee linkistä Frodi nyt. 1. Mennään. Rodi. Frodi. Rodi hei. Osut. Basat liikettä. 1v3. Bondi kone.
10 sekuntia. Ota siellä kaasutteli. Vittu kun se Blade munkin pituu 2 tuplat siitä. Sen jos olisi saanut tapettua, olisi ollut ihan ilman ero. Sitten ollut tekki, olisi vaan ampu Sama pislakon ennenkin. Hyvä Tero oli voitettiin osio. Ona taas eteen Siis oli ihan vitu hyvä osio. Pisla vaan. Onko tiedossa mitä tehdä? No. Normi. Hyvä. Parakaa taas jotain vitun paskaa savuhämyä, kun nää pelaa semmoista vammasta. Ketä ottaa kavat metsä vai? Vai kuka haluaa ottaa? Ota se nyt tekötellä vaikka. Joo. Tasavu kitit vaan. Joo. Näitä vastaan taas sit aina infot, jos näkyy pommi ennen sitä ei pidä liikaa liikkua. Kylläpä mietti. No muuten vetää varmaan se mitä ne ennenkin vetänyt se vitun feikin vaan. Mikä feikki? Tai vetää viiveellisempää. Ainakin ennen tykkäs sitä tehdä sitä, että ne istuu jonkin aikaa, sit ne vaan ryysit kipeillä. Ygyi sinne. Mä en kahvia sitten, kun tässä näköhän kestää. Kaffe. Otetaan sitten pislo tästä. 0-0 peli vieläkin. Siellä alkaa Bladeillä tulee jo selkään semmonen tunne, että taasko kävi näin. Te tarvitse kun kruisaa tää osio semmoisella normipelillä, niin pitäisi olla siinä. Ja raha ei saa mennä vituiksi. Ei olisi muuten ollut kuin jostain puolesta sekasta kiinni, niin kuin, että olisi ollut ihan voitettavissa toi vikakierre. Jos Mikko olisi tappanut sen Bladein puolisekkaan nopeammin, Taneli ei olisi kuollut, olisi varmaan saanut sen pommietken tapettua. Se olisi ollut 2-2 ihan voitettavissa. Oletteko te valmiit? Joo. Noniin, pista koti. Taneli. Let's go. Muna iso pussä. Ounake. Hiljasta joka paikassa. Midi tyhjä. Perittää jotain. Ei näkynyt Peetolas. Peetolas kuuluuks? Tuliks? Kävi haastas. Haastaa tuolla P250 kanssa. Eli sillä on savu varma. Muista Tani teko sit savu eteen. Ei haasta, joo. Länteen. Mä oon Bartselin. Mä tuun sen ja vaihtaa sulle. Vaihtakaa paikat. Juho ja Mikko, ne tietää aseista eri jätkä. Näin vaihdetaan as. Vallessa linkki se varas. Joo. Sähkösä. Varako, että ne raidas sit tonne Brodiin. Musta tuntuu, että näitä katsotaan sen. Varakaa midi. On tosta Varakaa nousu. midi. Enää midi. Talo 1, 2, 3. 3A. Tulee vielä pää. Kaksi pommilla. Pommi. Lihis yksi. Joo. Kolme. Tule hakee päästä. Ottakaa. Oonnetka. Tulee ainakin sinne Back päin. to Ne on varmaan siinä portailla. Siinä on heti kiska. Ei saa. Kiska vieläkin. Kiska takana. Timi. 3 on 3. Timi osuttu vähän. Aloitan. Yhdessä vaan haastaa. Frodi. Monttu yksi. Heikko. Monttu. En tiedä mit. Frodi. Mulla on Frodi kiinni. yksi vielä. Turtle kiinni. Frodi ja monta. Kiinni vaan. Ei käy sit tuureita jätkillä. Heti eka. Saralla on kyllä aloittelijan tuuri nyt. Tossa olis kyllä pitänyt käydä hakee jo ihan mikä tahansa noista. Ei mitään. Mä otan kyllä Pessä 7. Mä en kyllä näyttänyt munaa tohon ikkunaan tälleen. Joo. Joo. Mä savutan mun tun ihan läpäillä, jos mä kuulis siitä. Mä menen sen savun taakse idlaan. Midi. Mä saan hykkää.
Ei kuulu montus. Keskiikkunassa pääsee linkkiä pääsee Varmuut. Botti Mä oon Bartsel. Mä keskiikkunassa piilu. Yksi Kuka B on link. Frodisava. Rodisava. Tulee kaasplitti. Linkki. Linkki Linkki 2. yksi vielä, linkki yksi vielä. Pommilink. Linkki on. Yksi osutus kerran Dessa. Maatalo tyhjä. Linkistä tulee lisää he. Maatalo tyhjä. Mä menen monttuu selkään nyt. Mäkin. Siis mä tuun teen monttua. Montu. Linkki yksi. Link. Pena. Mont. Mä yrittelen passiva mörtoloita. Säästää se. Juu. Tuhun tossa. Ottakaa riskillä, Miikka me 2 muunkaan B:lle. Silleen, että jos tulee B, niin vois vaikka voittaa. Muut menee tonne vähän muualle näyttäytyy. Heippa, vois heittää sen pistolan vai? Joo, mä heitän ollut tossa. Aloittaa nollista. Mä koitan Miikka jonnekin sinne vähän piiloon, ettei sitä nähdä ekana. Mikko vaikka sinne pelaa normisti. Alkaa rikkopaikka tapahtua. Midi kamaa. Mä menen Antti-Kimmo vaan piilo. Tai Kimmoa piilo. Rolliin. Ikkuna savu. Aalle puolella. Monttia talo. Tulee A. Linkki tulee. Säästä nusma se A AK. 3. Säästä vaan AK. Älkää menkö kuoleen muut, et saa ekottua AK. Ottakaa vaan tappoa, jos ne antaa. Haakaksi Brody. Musiikki. Siitä se kattoo sitä reikää. Siis mä 2. Pääseekö ne B:lle mua selkään? Mutkasta pääsee. Mä oon Mikos. Mutkasta tuli B:lle. Nousee jo ylös. Auto. Aseen saa ikkuna. Ei, se oli se. Aa. Ottakaa pausa. Pistä Mä laitan. Kirjoittakaa, että noin tietää. Dodi, sitten vaan vientiin tästä. Viisikyppiä puuttuu, et sais vittu kitit. Näyrä. Mulla on kitit. Muistakaa sitten kysyä mihin kititään, jos mä kuolen. Jos mä en niitä muista sanoa. Jep. Mä tuon ainakin linkin tässä, siellä sama monit kaikki hyödyllisen midi. Paitsi jos ne polttaa sen, niin mä en jaksa tulla siihen separaamaan tossista kuitenkin. Vieras nyt. Oli 12-0 Trainissa, niin nyt 8-0 tästä. Jep, muista... jälkeen. Verbe. Joo. Veikkaan, että nää kävelee alette ne kai. No niinku käytännössä voittanut molemmat pissat tässä kun voitti ton. Aseillahan tässä ollaan kiiretty koko ajan. Affirmative. Tompa screamilämpö. Ei. Mitä? Screamilämpö. No. Tomppa. No.
Jos ne tossa rasit tulee aalle siinä, eli kun jos mä tuun käymään linkissä, mä hyppään sit lihikseen sillä valolla, että mä valotan sen puinteen päälle. Joo. Mä oon back. Joo, tän oli varattaa sekasustus sit sitä, ettei ne vaan kävele montusta. Joo. Se ei voi tulla sen savun läpi se bondikki. Ää, tykkää hiippailla sieltä. Tää kunnon bondakaisen. Siitähän Taneli tykkää. Yes. Nimenomaan alistuvana osapuolena. Ja muistakaa mitä sovitte ennen peliä, että jos nää sit ottaa sitä middu-kontrollia samalla kun me haetaan sit mid-roundissa B-talo, A-talo tai A-monttu. Ja me saadaan map-kontrollia. Ja jos me haetaan A-talo ja se on tyhjä, niin silloin enemmän jengiä B:n puolelle, kun A on paljon helpompi riitä. Taas sitten voi tulla niitä kaikkia hämyjä ja muuta pelleilyä, mitä nää yleensä tekee. Tälkää ihan heti lähtekö, kun tulee huuto. Jep. Moi Juha. Ja sitten kun nää pelaa just silleen hämäilevästi ja tälleen, niin pitäisi olla silleen, ettei ne pääse vaan hakemaan sitä yhtä pikkiä jostain, koska sit se on ihan vitun vaikeet, jos jää alivoimalle ja ne on silleen mapin joka puolelta alkaa viskoa roina. Jep. Niin silleen just, ettei ne saa pikkejä mistään, niin sit niin yleensä kuihtuu kasaan, kun ei ne pääse silleen kunnolla tekemään. Jep, hyvä lockdowni vaan niinku trainissakin. Missä on Juho God? Hyvä te mun puolesta ainakin tuli. No. Mä käyn kusella. Mäkin, Verve. Sai hyvän tämmösen momentum breakin tästä näin. 5 minsan pausi. Jep. Hitta. Pläidä vaan paska noin hausoja. Pitää ne suunnittelee apua. Vittu mitä pass. No mikä? Aha. Tuttu ongelma. Mä oon back. No joo. En mä tiedä kyllä, että pystyykö tälläkään pelaa. Munkin netti näkää Ei riippaa. kyllä se olikin Miikan pingi, eikä mun. Menatkaa se hetki sitten. Eikä ole kiinteä 5. Se on aika kerman. Ei ali eikä yli. Menatkaa Voitaan vaan vaikka. sikko. Täällä onhan vitun kuuma mun huono. Ottakaa pari minä laskea kohta. Se ainakin laskee luo. Have you ever tried to play at America's Laske. Army? No, I haven't. Tää kyllä oikeesti VPN ostaa ja sit vittu se vois pikkuhiljaa tulla se kuuvaihe, että mä saan sen 4G. Jaha, Stream Inc. Juha Stream Hype. Stream! Hitas, mutta varmasti laskee. Ha? Tulee 2 pingiä kerrallaan tuo Miikko. Oh, 4. Lego. Uuu. Lego. Ready. Noin, se pienti. Ukrainalaiset seinällä. Yes. Mä voin ottaa paneeliin nostelle, kun sillä ei ole voimaa, mutta muut varmaan hoitaa. Juho, jos ne tulee midi, mä tuosta nopeasti mutka. Joo. Savuttaa toki Mä varten monta. Joo. Mä oon tonne link. Mä oon tossa ei näkynyt. Ottaa midi haltuun. Möllä linkki, mä voin tulla. Voi tulla midi. No savutin A-talon. Ja. Mä kerron mutka. Tähtään A-talon savu. Porka link. Se mutka on nyt Joo.
Yksi B-talo kävi. Savutti ikkuna, valotti linki. Mä oon portailla, hän katoi nää talo. Pääsee Savutti kiinni. linki, savutti linki. Mä oon Mä tässä meikkuna portailla. oikealla. Nepo. Joo, mä oon tässä portailla. Koska lavottaa Linkis midi. kuuluu. Taneli, onko sulla Kuksi valo? Valotin Kyllä yli. valo midi. Ihan just. Bueno. Tekee... Mutkaletka. Yksi on muuten Bossi B-talossa mutkaletka. vieläkin. Bossi mutkaletka. Mid. Lampu. Hakee mutka. Lähe. Meni takas. Mutka. Kiva. B-kuot. Mä oon linkis. Pommi Toinen mid. vielä oli mutka. Kebus oli. Jäi. Peruuta Paketan. Piilot vaan. Aatalo. Ai vittu. Piila. Aika. Piilossa he nyt vaan, ettei meinaa asiaa. Aatalo. Onks pommi näkö? Mä otin bossi. Pommi midi. Aatalo Yksi on OP-talo. Heikko. heikko. Hyvä. Heikko on Hyvä hyvä. Tanel. Sulla on tupla Tupla bossi. Näyttää tuossa. Mä voin heittää jos tarvii. Jos haluatte, niin voitte hakea Joo, kesken nyt. haetaan kesken. Joo, mä menen yksin alle. Savutat se talo. Mä eikä tarvis kyllä. Tänne heitä Osa ase. famaa. Näkö se nopea? Just tosta kiitos. Tulkas messiin nyt. Joo, nopea hypää. Joo, vaikka. Mä feilasin näköä hyppy. Rip. Mä oon nyt ihan vitun myöhässä. Kätti se on. Tuolta konti taas. Lataa Niin oli. Mennään pois. Ranut vaan suuhun ja pois. Heittäkää perunaan savu, et ne ei tiiä, ootteko te vieläkin midis. Mä vähän hetkeä savutaan Aatalon, kun Joo. on näistä vittu. Joo. Menkääkö sen päin? Toinen jätkä saleen B. Paska savutalo. Mä nousen partsille. Joo, Se kato näkee talo. sieltä raasta Kato talo. Joo, mennään. Ei näy B-tulosta. Aatalossa ei näy. Mä oon partsilla. Yksi pottalle tuolta kiskalta. Ikkuna savu. Mä katson Frodi. Pääseks mutkaan? Pääsen. Mä katson Frodi vaan, ettei tänne boostu. Mä toivon, että se käy ikä. Kuuluu ehkä he. Ylädilles. Linkki savu. Pääse Tanelilla on linkkiin. Frodi. Mulla Frodi ei päästä tänne. Mä oon Aatalon partsin. Mä vaan aloitan mutka. Mä otan rehtiin, nyt on bondikin. Ylädilles. Belkama. Pistä Yksi mololla. vaan B. Yksi vaan B-talo, hämää varma. Hämää. Ei vitussa tule ne Mutkas heti. voi tulla varo mutka. Ei, bossi. 2 On se B. Pääse mutka. Menkää kolme. Ei tuu, Veto. ei tuu. Kato monttu. Linkki. Nousee. Bossi tulee viime. Tun kiska. Aatalo jäi. Frodi yksi. Aika. Saaks valo montulla? Mä raidaan täysin Aivan. Roskis jäi montulla, pommitimi edessä. Tätä vasen. 15 sekkaa. Pommi jäi. Pysy piilos. Kätil vika. 10 sekkaa. Vittu Vittu hyvä. hyvä. Vittu hyvä. Bossiides. Missä se on? Sas. Omalla boss. Vitsi kootsetaan loppu. Varakaa, sinne meni bossi. Hei, jossain aseerassa voisi ehkä Stonda mennä B:lle bossilla sinne auton päälle, kun ne tulee ottaa dueliin silleen ihan takki auki. Sais yhden ilmaisen pikin, ne enää uskaltais tulla. Taneli, mä saavutan montonen, mä oon timillä. Joo. Mä en kiska, mutta on ladettava monttu. Mä ton molotovin suoraan päätellä sulle. Mä tähtään tota montulla. Mulla on talo. Ei näy enempää keskellä. B-talous kuuluu. Ei tullu mun molotov. Tulkaako mutkaa hetä linkki? Mulla on Nimittäin linkki. saleen Viikkonen linkki. perus vai tuolla linkin alle. Mä valon Taneli perun alle. passiivinen Kahasta Joo. Joo. B-talous kuuluu paljon. Perun. Peruna lähellä, ampumalle ettei oo Sai asetta. aseen. Joku vois mennä niitä, ei sano asetta. Valan. Midi. Midi tuo ylhäällä. kaukana. Ylämidi. Säkkien takana yksi. Kontti. A-talo jäi. Siinä on ikkuna. Ikkunalle keskikontti. Juu, mä lähden. Linkki jäi. Mikä Mä keskikontti? 15. Keskikontti. Mä oon sussi. Mä rakaan se boss. Mä näen, bossi. ettei se saa aset linkistä. Joo. Mä oon tossa mutkassa meillä monta kiven takana. Lähtisikö se kiertää vielä monttu? Lähtis sale. Mä tuun kattoo B-talo. Putattiin Ei tää. ihan ostanut kuuksus. Nyt mäkin. Juhalan keittiöstä. Hyvä. Nyt on hyvä. Tarvii se ase. Tarvii ase. Mä voin Haetako Aatalo? Joo, Taneli tulee messiin. Joo. Mä voin Mikko heittää sulle normikol tässä. Joo, ei. Haluatko mä heitän monttua molotovi? Joo, heitä mölle. Hei, varokaa nopea linkki, jos saatte tiopettua sen bondikin talo. Heitä Voit mölle. laittaa sieltä nopea aalu. Mä tuun mutkas täysin päälle, kun te hoitte. Mä menen kebu. Midi-kama. Mä oon kebu. talo. Jäi. Tulkaa Hyvä. pois. Hiiriflippaa. B-talous kuuluu. Paskasavu monta. Joo, mä saavutan uuden. Varokaa se midi, voi Mä olla. menen Teillä on raseen. B on hyvin nyt, kun Juho on kebus, älkää intoilko pois. Ikkuna savu. Jos mä oon täällä...
Tomppa me vaan. Mutka ledge. Joo, mä oon alla. Mä oon täältä Ikkuna alas alla kämpillä. Mä tuun pelaa B:lle, kun... Linkki savu, tulee linkki. On partsa. Joo. Mä vaan se Mä tuun tekee. hyppiä Aatelan autolla. Mä tuun sisään. hyppiä autolla. Kattos kuka Frodi. Mä näen. Okei. Ettei tuu linkistä. En mä sitä näe. No voi vittu. Ikkunalla. Pelaa vaan tiketet. Vittu mä poltan tohon ikkunalle, mä lähden vittuun tästä kep. Linkistä voi JP Juha, yli. tuu B:lle toiseksi, mä näen pois täältä. Mä näen Aalo. Monttu. Tossa. Voi Yks olla midi. Frodis. Monto tip. Midis Mä on. tuun tiketille toiseksi. Valtisaitille. Ei näy talossa. Mutka Simo. Mutkasta ikkunaa. Mä oon Tomppa tässä, talos jos mä menen valoon. Valota ylädille, että... Mutka yksi, mutka ledge. Kiinni Mikko. Mikko tulee selkään sitä keskiöstä. Rodi yks vasemmalla. Rodi vasen. Rodi Linkki vasen ja hei. Frodi. Linkki ja Frodi. Mä oon sulla Tasoo ja... Vittu ei päästä linkki oikein. Helvetti. tästä kyllä. Ei vittu. Ei se mitään. Mulla on mitään heijuks. Varmaan sää. Joo. Miettikää pissoi. Heittäkää boss mulle ensin räjyt. Mä voin hei. Heittäkää pissi mulle. Mä oon tuu pottas Tesson kanssa midin ja... Tarvii. Kyllä Ei se mitään. Mä midin liuskaa. Mä menen näyttää muna. Mäkin tuon. Yksi jää. Noniin. Onks Ota siellä pas. enempää? 5v4. Mä menen B:lle. Talosta voi tulla. B-talo 1. Alus ihan. Peruna päällä. No 2 tuo P-talo ollut. Hake midi. Ja Emo paketan kanssa. Varo peruna. Hyvä. Nyt on ihan voitettavissa. Varo Aatalo. Joo. Pääsee B-talot tuohon lähelle. Joo. Aatalo. Mä luulen, että mä pääsen karkuun tästä. En päässä. Mä kierron basen kautta vittu. Yksi on midis. Tuleekaan linkki. Vähän B-saita. Aatalosta ei montos kuulu. Aatalo yksi. Sitä kätkää aavaa. Mä oon tosta voinut nostaa. Talostakin voi tulla. On partsella pöydä. Joo. Spottaile Juho vähän sieltä silleen, että Mikko saisi ilmaisen. Reittää sille. Loppuu kohta aika. B kuuluu yksi. Belle jota Belle. Belle kama. Belle tulee. Ne tulee. Yksi aina. Jääspeltiin. Onks se yksi? Belle. Yksi. Motka. Mutka. Tulipa vammaisesti Bell. Joku koittaa sanoa mun IP-tä Skypestä, soittelee mulle vaan puhelimeen. Joo, Mä heitä. oon Bossi langattomassa netissä ees. Ota fampu ja sain kamaa. Noniin. Hyvä, Noniin, jos oli taas. tästä näin. Haluaisin mennä taas yksi alle. Haluatko? Turha hakee midi, kun en tuu sinne Forselikin. Okei. Mä katson Monttua tässä alussa. Joo. Mä oon tarvitsella. Savutan tonne. Montos yksi. Mä oon tossa joku. Aataloski yksi. B-talot. Haisee joku A-juttu, kun niillä on nyt molemmissa. Mä oon tässä Varo midi ton. Savutin muut. Saatteko se Pöytä talon kuuluu. kohta uutta savua? Ja mä saan. Juho vaihtaa paikka. Peru. Okei. Perunasta tuli ylös. Joo, mä heitän Dikon. Monttu tai talo. Varkaa linkki. Varkaa keskiikku. Savut keski. Monttu vissi yksi. Pääsi. Oski lavottaa midin, On se et pakko buksi menee tulla. valo. Mä heitän. Mulla ei valo. Aatalosta lähtee savun. Mutka saa. Mä tuhti vaseen kanssa. Mä en voi tehdä mutkas On mitään. pakko mennä tonne nyt yli. Haetaanko B-talo? Joo, haetaan B-talo. Joo. Voi tähtää. Frodi savu. Mä pavoltin monta. Siinä boss. Älä mene. Saattaa. Kattoo tänne. Ai se hämi. Pysy vaan siinä. Lähti. Mä lataan valoa. Tämä Alkaa heti kun tulista. kuuluu Montulle, niin mä Montos äsken yksi. Ei oo noussut vielä. Ei. P-talos kuuluu yhdet askelet koko ajan. Voit olla Mikkaista rakaa hei. Mä valotin monta. Okei. P-talo lähellä. Frodi heikko. Frodi yksi. Pommi! Frodi heikko. Mit pommi? Ei tuppe! Linkki yksi. Himmaille jäi paikalle. Monttu linkki ja Palo Frodi. lähtee paikalle. 2 heikkoa ainakin. 2 heikko. Frodi. Peruna. Pommi. Tässä on pakko mennä. Ihan vittu vähän aikaa. Ei toi jätkä.
Aika, pilo. Vitu hyvä Tom. Auton taakse läpi. Kerkeekö tästä ei kerke? Ei voi Jos sä kerätä. ettei, niin... Jos on mennyt heti, niin... Yes! Vitu hyvä. Hyvä matikka. Mä et aase. Vitu Ihan fama. reikkäs meille päin. Jep. Tulos koutin pää. Mulla on savuvalo pelkästään. Eikä kypärä. Joo. Yllä kolle. Mulla on pelkkä savu. Sai todennäköisesti Hei mä tuun boss. B-talosta hakee piikin. Möllötän tonne montu, tähdetään montu. Mä jään tohon ikkunan oikealle vaan piiri. Mulla on sitten scope kanssa. Joo. Mä heitän savun tuohon partsille. Mä heitän pitkän nyt. Mä menen savuttaa talo. Mä menen vartsille, kun sä oot savuttanut. Missä sä Tomppasi sä oot? A-talossa. Ei näy midis ketään. Perran päälle. A-talos kuuluu. Nyt Mä vaan tulen- pois, ei ne uskalla siihen tulla heti haastaa. Nää tulee yleensä Aalle kamoille, jos siinä on paskat rahat. Mä savuttiin ikkunan. Ei oo valot. Sä oot yksin B. Mä oon tiket. Midis kuuluu. Arkaa linkki. Pitäkää vaan ne. Mä savutan A-talo. Mä tuun tiimiin. Ei savutti linki pois. Mä vähän B. Ei näkynyt öveätä. A-talos lähtee savuihin jos. Mikon on scoutil vielä. Ei Perrans tarvi liikaa kuuluu. interventiota. A-talos lähtee savuihin. Midis kuuluu paljon. Mutkas ehkä oli, en oo ihan varma. Mä Antikin, en mä ehkä Antikin. Linkis voi olla. Valotti mutka. Mutka HR. Otti P-ton. Mutka kama. Mutka! Ei oo tullut vielä. Aatalo! Jäi. Tuleeks? Linkki nousi. Portaa lampu ekan päähän. Vittu! Varmaan säästö. Joo, ekota. Oh. Meillä on kittejä. Pakko hakea noin sitais eris joku. Meillä on tos mitään infoa mistä. Kun ei meillä ollut mitään kamaa esänä. Näkee mun. Joo, ensi kerran jos ottaa sen midin, niin haetaan joku mesta. Ne ottaa jokaisen midin. Joo, mut siis jos ne savuttaa niitä mestoja, niin sit hiivitään... Haetaan vaikka Aalta monttu. Missä kuun? Ehkä perron tai muut. Var perron. Meidän pitää kyllä forcea tähän yksi herran. Ha. No kato rahoja. Mä menen Mulla yksin alle bossille. Luetaan siihen. No mut me ei voida kyllä hakea midiäkään pisloa. Ei, siis... Mä tulen alle. Mä voin heittää pitkä B-talo. Joo, mennään oikein B-talo. Mä en kepuun vaikka kämppiin, ei mennä niin paljon, mutta ei saa okei. Siis olla me ei neljä. jätä toi B-talo. Joo. Mä tuun sinne. Metan oli samassa. Ei tarvi. B-talo. Mä grannu... Hei, mä Peruna valtan keittiö. tulee. Valtan keittiö, kääntykää. B-talo. Onks tää savui sinne vielä? Linkki saa. Mulla. Joo. Himpo. Tän mä ois kyllä oikeassa mielellä jäädä 5-7 kattoo sitä savua. Mä etin stuudon sun. Mä grannutin peruna. Alkama. Mä savutin talon, mä hyppään lihiksen. Alkama. Anna mitään. Sanoko tulee valata? Tuli. Montus tullut 2. Tuntuu. Puinilka. Ei oo linkissä. Lihis jäi. Me ei. Talo jäi. Porra. Lihis. Midi. Heikko lihis. 2. Hyvä. Ota bossi tiimit. Vitu hyvä erä jätkä. Saatana vitu. Nyt otetaan loput. Saatana vitu hyvä. Heitä Tom asti. Niillä ei oo muuten paljon Heitä heitetty tonne rahaa. Ai joo. Joo. Tää on tärkeä erä. Nyt haetaan sitä alta kun mesta, jos nyt ottaa sen midin taas. Tää on ihan möllätä montu, tähdätään. Midi yksi. Keskellä hyppäs. Mä en pitä Mä haastaa. vissiin Voi tulla linkki. Mä näen Nopea linkin. Kellä B-talo valottaa kuuluu. midi. On. Mä valotan linkistä tulos. Meni. Mä oon paudat siellä. Linkki 2 keskellä. keskonteli. Linkki alla ja Pisloilla kantti keskonteli. siinä, niillä ei oo rahaa. Menkää sinne lähelle, ettei ne pääse Se on ylös vaan. tonne Hei, link. bossiin. Linkin vasemmalla. Link. Mä poltan linkin. A-talo jäi. Linkki palaa. A-talo tyhjä. Varo ikkunabuusti. Joo, mä katsolin mokka leikkaa.
Mutka 1 HP. Palata Asun linkistä toista alas. Älkää antako vaan aseita. Mä oon Mulla on toista. Linkki. Kattokaa linkkiä. Linkki ja pommi. Pommi. Varo monttuu, talo Mä katon monta. Yksi oli mutkas. Dessun kanssa. No, mä Ihan rauha tahton... nyt, älkää intoilko liikaa. Mä menen kiskottaa Kattokaa tän linkkiä. monttu. Joo, mä tahton to linkki. 2 jäljellä voi boostia Tämä vielä. meidän tiimiin. Mä katon Soindella on puolesta. tällä hetkellä grilli. Joo. Kuha ei pääse selkään. Ei haasta Peetalo ollenkaan. Mä tahton tiimiin linkkiä, pommi on Mäkin tossa mun sanoin, että on midi. mutka jäi. Vika Ei voi enää heikko. boostia. Vika heikko. Sillä on Dessu. Joo. Ei hae. Linkki, mä Se granotan on linkki. linkissä, käykää haastaa vaan pois. Puola. Hyvä. No niin, hyvä oli pois. Nyt on joku erikoinen, jos on spavritti vaikka talosta hakea tai jotain tämmöstä. Mulla olisi ainakin talolla. Joo. Menkää sit talosta hakea. Joo, ettäkää Mä mulle tuon mölle messi. monta. Ja varokaa midin nopeeta, meitä ei Mä kukaan jäin, kato sitä. mä jäin ikkunan oikealle. Joo, jää vaan. Joo. Mä tästä Vanway savun syy. Heittäkää mölle Mä heitän monttu. Joo. Joo. Aatalo lähellä. Nice. Hyvä trade. Leedkin savun. Mä menen monttuun päälle, Joo, täällä, me vaan. täällä ei vitussa oo ketään muuta. Mä oon montusta on tyhjä. Guksi 1. Yksi on keskikontin takana, mä oon montusta täällä ylhäällä. Voi savun ikkuna. Valotti mulle teropaseen. Mä käännän B:lle. Pääsenyt mutka. Niillä on Kysy midi just Miikka hallussa. siellä, älä etene turhaan. Voidaan... Mä haen Vittu, mun on Peetalo. pakko mennä aata. Eiku Miikaloa. Siis mulla on A. Mikolla on B. Kato vaan linkkiä pelkästään tuolla. Joo. Timistä vaikka silleen, kyllä ne voi talon periaatteessa mennä, Rodin ei sama. varmaan kävele yksin. Linkki. Linkki on yksi. Nice. 2 Peetalo. Menkää B, menkää B. Pommin kanssa tulee täysin. Ossi ja Koltti. Tulee. Palaa vähän. Kato muut. Mennään voittaa tää. Jep. Tää on meidän tom. Mutka kor... Toinen se. Toinen mutka. Väärin. Ei se kyllä loffe tolleen ampunut meikää, kun Miikka bossi mulle risti. Joo. Ei nyt oo tärkeä edes. Hakekaa midi. Tos. Tehdään jotain haetaan. erikoista. Mitä haluatte tähän? Menkää B Mennään ranaan hakee Joo. sille valoa sinne ylämidiin. Mä pidän A. Mä voin tulla midiin. Mulla ei kromaa sit. Joo, mä saavutan tappu sulle A-talo. Otetaan 2 vikaa pois. Varmaan. Vienehtii koko ajan. Montos oli bossi maalleekin. Mä lähetän ylämidiin valo. Mä en näkään voi tulla, että mä kolkkaan nuo. Yksi, Kaukana. se on yksi. Ei mennä Kaksi. vasta. Ei mennä kuolla. Tekää savu sinne, lähtekää pois. Mulla ei oo meitä. Mä oon mutkas. On Pekka valo. No hei, mä tuun B:lle, mä oon 1 HP. Kyllä midissä vihu. Okei. Mennäs hakee kohta valoa tai valain Teidän pitää hakea joku. Mennäänkö niitä tonne midiin? Jostain pitää Joo, hakea Miikka tulkaa. heikko. Mä tuun mutkan toiseksi. Tulkaa midin lähelle, mä valotan sit midin. Mennään niitä. Ei oo perustaa tullut. Kupsis vihu. Kesken kuluu ääni, Mennään, no mennään, kupsia mennään, on. No niin, mä valotin korkeen vielä. Mennään valo. Käännyt kävelle. hiivittely muuta. Kantilla oli mennä midi. Kuksi yksi Kuksi HP. heikko, kuksi heikko. Kuksi. Heikko. Puoli. Hei, boosti mut B. B-talo! B-talo 2! Boosti B, sattunut. Mä Pontki kerran. valaa. Kyllä sä kerket. Boosti mut nyt vaan. Ei ne tuu. Ei ne tuu vielä. Ne tulee tänne vielä myöhässä salaa. Voi tulla al. Tonde tikettiin Pitää vaan, ajaa. ottaa riskillä B. 2 B:llä vaan, otetaan riskillä tää. Tartte Joo. pontki on jo. Meidän tiimi. Ikkuna sovuvissa. Muistakaa hämyt vain ne. Mutka vissi tuohon. Talo. Oikein Vaan maa. ajot. Mä lähden kääntöön. Mä en tänne nyt jos kävis vitu monen tuu. Täällä eka. B on. B. Täällä on niin molemmat. Varo tulee Miko eteen. Erik, Mika etes. Se katto vittu. pakko mennä. Ei vittu, kun se sitten katso sinne pomille tossa. Loffi ottanut pari aika tärkeetä, toi ja se Juhon yhden verran. Mitäs sitten tekis? Ne tulee midiin tähän erään. Niin kauan kun Bondikki helos, niin kanssa jo alla olla aina yksi. Ihan sama millään tilan. Nää rotataan vielä siinä vaiheessa. Viedään tää erän nyt. Eikö täällä alla savuja? Etkä saa. Talo. Tai naatin Mä päälle. savutin pitkä. Pääsee midi.
Mä katon talouskautta. Saavutin monta. Talo jäi. Toinen täällä. Montus lisää, montus lisää. Montu kuuluu yksi. Montus Kaksi. tuli. Okei. 2 monttu pommin kanssa. Talo jäi heikko. Tiketti Tiimiä. jäi. 3 on 2. Ei oo kitte, ei oo kitte. Veitäkää kartteen, menkää vaan sit, se on heikko. Bokseli. Monster. Monttua. Vittu, mä luulin. Joo. No, ei voi Infi on mitään. meitä. Vittu, se oli se hyppyäjä, joka meni siihen montun. Vittu toi Loffi veti Loppu parissa loitti, jos erässä mope. ihan hyvät. No, ei voi mitään. Ei, otetaan toi infi. Tää vaan saatana niinku tunnu osuvan